Nyt sitä Liberty Walking. Joo, tässä ympyrällä. Saatko juokuttaa ja kuvaa? Kyllä. Taas tää blogimeininkiä. Tää on sitä. Hyvin menee, kyllä. Ravi. Ups. Muulidietti. Woo! Sainkohan mä ton videolle, kun mä olin vähän... Kyllä se laukata osaa. Laukka! Laukka! Kato, se haluaa tulla sun luo. Join up! Se pyytää armoa. Pitäisikö toiseen suuntaan yrittää? Oi, tuutko multa pyytää armoa? Muuli! Tuutko pyytää multa armoa? Ai, sä käännät mulle persettä. Niin. Noin, kuule, et sä mustakaan saanut nyt kaveria, kun meidän pitäisi vähän vielä juoksuttaa se. Tästä sä saat kukkikset kuule suuttumaan, kun kahdella ihmisellä juoksutetaan. Totta. Siinä teille. Oi. Se oli taas join appaamassa. Okei. Tosi hellästi. Just loppu sopivasti akku.